Kun mä ehkä kerroin mun vanhemmille, kuka mä oon, ne sanoi, että sä et ikinä tuu menestyä, koska sä oot friikki. Se, että mä oon tumma ja trans. Se on aika kaksi isoa korttia. Niin. Mä aina sanottiin, että me mennään 20-vuotiaana New Yorkiin, mä asutaan siellä. New York on vähän epärealistinen, mutta ei, tää on close enough. Ka-ko-ne-vi-ku-se-ka. No shade oikeasti kellekään, mutta on niin vitun paljon parempi kuin mitään, mitä Suomittakin tehdään ihan oikeasti. Cheers to motherfucking win, bitch! Cheers! Mä menin sinne vaan just me too. Enjoying myself. Mua nauti itsestäni. Fuck you! Meillä on Helsingissä tosi paljon sellaisia alueita, joita meidän täytyy välttää ihan vaan meidän oman turvallisuuden vuoksi. Se, miten sä oot pari vuotta taaksepäin soittanut mulle silleen, että Lola, mä en tiedä, mitä mä haluan tehdä. Two different girls. Two different girls. 3 vuotta sitten en olisi ikinä sanonut transnainen. En olisi ikinä sanonut, että mä asun yksin. Että mä en puhu mun vanhemmille. Kelet on rohkea. Kelet on kaunis. Kelet on älykäs. I am the face queen of Finland. Hallo, oh my god! Sammuta, herra jumala. Sillä oli nälkä. Available now on Video on Demand.